Hei, kerro meille, minkälainen kisa tämä oli? Kisa oli oikein antoisa ja mielenkiintoinen. Paikka paikoin tietenkin haastava ja raskaskin tehdä, koska kesti tosiaan melkein 9 kuukautta kaiken kaikkiaan, kun alettiin tekemään, mutta kuitenkin niin palkitseva kaikin tavoin. Eli kun lasten kanssa tehdään työtä, niin siinä tulee se oma semmoinen luovuuden elementti ja semmoinen mielikuvitus, mikä näkyy tietenkin näissä videoissa ja muuta. Niin oikein antoisa ja opettavainen kaiken kaikkiaan, mitä me tietenkin Pirkanmaan nuorkauppakamarissakin haluamme sitten oppia. Miksi juuri lapset? Lapset varmasti sen takia, koska me ollaan tosiaan, Pirkanmaan nuorkauppakamarihan on tämmöinen järjestö, mikä on voittoa tavoittelematon niin kun järjestö kaiken kaikkiaan, oppimis- ja koulutusjärjestö. Ja tosiaan yksi tekijä, mikä meillä on, että me halutaan vaikuttaa myös omassa niin kun yhteiskunnallisessa paikassa, eli omalla seutualueella, eli tässä tapauksessa tietenkin Pirkanmaalla. Ja siinä kun lähdettiin sitten miettimään, että kenen kautta halutaan vaikuttaa, niin lapset on monesti semmoinen, kenen ääni ei valitettavasti pääse kuulumaan kuitenkaan. Niin tämän kilpailun avulla haluttiin ihan saada lapsen näkökulmaa, lapsen ääntä esiin siitä, että mikä on tavallaan heille rakasta minun Pirkanmaan projektin kautta. Miten idea tästä kilpailusta alun perin syntyi? Alun perin saatiin ajatus oikeastaan siitä, että kansainvälisiin ihan ajatuksiin nuorkauppakamaritoiminnassa niin haluttiin jotakin muuta, mitä me tehdään ihan kamarina kaiken kaikkiaan täällä Pirkanmaalla. Ja oikeastaan siitä se sitten lähti, että lasten kanssa halutaan tehdä joku tämmöinen yhteinen projekti. Ja tietenkin kun lapset on ollut meillä tällä hetkellä tämmöinen tietynlainen teesi, mihin halutaan vaikuttaa ja halutaan heidän kanssaan tehdä ja järjestää heille erilaista niin kuin toimintaa ja tapahtumia ja tämmöisiä projekteja sitten, niin siitä se oikeastaan sitten lähti. Kaikki on erilaista, omena on punaista. Elämässä kaikki on erilaista, omena on punaista. Näytän karusellista, se on aika kivoin. Elämässä kaikki on erilaista, omena on punaista. Me tykätään mieleen lasta, auringosta ja jätskistä. Aurinko on jätskin välissä, ei ala kylmästä välissä.
on punaista. Pöllöt huhuilee puissa ja hyppii aivan purassa. Me monstereilla hypitään ja kanakeittoa syödään. Me päivän pihalla leikitään ja sitten kotiin lennetään. Elämässä kaikki on erilaista, omena on punaista. No, miltä nämä videot sinun silmin näytti? Erittäin hyvältä tietenkin. Eli, ihanaa oli nähdä, että miten paljon oli käytetty lapsen luovuutta ja lapsen näkökulmaa ennen kaikkea. Että siellä ei kuitenkaan näkynyt se tavallaan aikuisen kädenjälki, vaikka aikuiset on olleet tietenkin mukana tekemässä ja kuvaamassa, vaan nimenomaan se, että nimenomaan se lapsen niin kuin näkökulma ja lapsen mielikuvitus ja nimenomaan heille ne rakkaat asiat Pirkanmaan alueelta, niin saatiin kyllä hyvin esiin näissä videoissa. Ja hauskaa näytti olevan tuolla palkintojen jaossakin. Kyllä, että välillä joutui vähän jopa tyynyttelemään lapsia, että olivat hyvin, hyvin onnellisia ja otettuja siitä, että kun pääsevät näinkin julkisesti sitten saamaan tunnustusta omasta tekemästään videosta. Ja varmasti monelle ensimmäinen kertakin tämmöinen tilanne, että pääsee tällä tavoin mediaan tutustumaan. Onko jotakin jatkoa luvassa? No, tänä vuonna on tietenkin muutamia sitten ihan lapsiin liittyviä tämmöisiä projekteja ja on tietenkin tämä Leikin Lumua, mikä on tämmöinen niin kuin hyväntekeväisyyskeräys pohjalta tapahtuva niin kuin lahjoitusprojekti. Eli siinä pyritään keräämään sitten käytettyjä leluja ja niitä lahjoitetaan sitten lastenkoteihin ja muuhun vähävaraisille lapsiperheille ja näin poispäin. Ja tietenkin jouluna on sitten ihan tämmöinen joulupuu. Projekti, mikä toimii vähän samalla ideologialla sitten, eli tavallaan vähävaraisille lapsiperheille pyritään sitten antamaan ja keräämään lahjoja, että voidaan tavallaan heidän arkea ja joulua siinä parantaa.